Moi. EU-huippari tuli ja meni monen asian kohdalla, kuten esimerkiksi oikeusvaltioperiaatteen kohdalla. Se, mitä saavutettiin, se käytännössä näkyy vasta näiden päätösten toimeenpanossa. Mutta Ranskan presidentti Macron, joka uskoakseni kyllä tiesi, mitä teki, hän hehkutti, että nyt otettiin merkittävä historiallinen askel yhteisvastuun, yhteisten velkojen ja yhteisten tulonsiirtojen polulla. Hän oli siitä tyytyväinen. Minä taas olen täysin päinvastaista mieltä. Minä kannattaisin sellaista Euroopan unionia ja myös euroaluetta, jossa jokainen maa hoitaa omaa talouspolitiikkaansa, ottaa omat velkansa, vastaa omista veloistaan, koska tällainen tilanne johtaisi siihen, että jos maassa hoidetaan tolkuttomasti taloutta ja holtittomasti, niin silloin velan hinta nousee. Ja näin ollen markkinakuri pakottaisi kunkin maan noudattamaan vastuullista talouspolitiikkaa. Pelkään kuitenkin, että tämä juna meni jo, ja pelkään, että se meni jo ennen viikonvaihteen huippukokousta. Toisaalta Suomi tarvitsee Euroopan unionia, suomalaisten hyvinvointi tarvitsee sen sisämarkkinoita. Suomen etu olisi Eurooppa, Euroopan unioni, joka on demokraattinen, joka on taloudellisesti vakaa, joka on turvallinen ja joka, ja tämä on tärkeintä, omaisi myös globaalia toimintakykyä. Miksi? No katsotaan ympärillemme muita globaaleja toimijoita. USA:ssa on presidenttinä oikeistopopulistinen pölvästi, joka on täysin arvaamaton ja joka aamupäivällä puhuu ja tekee yhteen ja iltapäivällä toista. Kiinassa ovat vallassa kommunistit, jotka ottavat rusinat kapitalismin pullasta, mutta jotka muuten kommunismin parhaiden perinteiden mukaisesti sortavat ja urkkivat omaa kansaansa ja kohtelevat kovakouraisesti ja vainoavat erilaisia vähemmistöjä, kuten uiguureja. Entä sitten Euroopan unionin ja Suomen naapuri Venäjä? Jo kaiken nähdyn Krimin miehityksen, omien maanmiesten murhaamisen lisäksi sen uusin saavutus on se, että vankileirille tuomittiin mies, jonka rikos oli se, että hän pyrki selvittämään Stalinin ajan rikoksia. Venäjän nykyjohtajat eivät ole enää kommunisteja, mutta kyllä he näyttävät jonkinasteisia stalinisteja olevan. Näihin synkkiin ajatuksiin päätän tällä kertaa. Moi!